Hei. Mä olen Joel Nokelainen ja pidän tällaista ulkoulua ja tarkoitus on se, että tässä pystyy oppimaan näiden videoiden kautta erilaisia asentoja, jotka ovat turvallisia ja muutenkin oikeita. Ja tässä on nyt yksi asento, josta pitäisi miettiä, onko se oikea asento. Noin. Ja kuitenkin se olisi parempi olla täällä, kropan ulkopuolella, jossa saa vahvan tukevan otteen kroppaansa vasten, voimaa enemmän ja se on turvallista, eikä hakkaa mihinkään omiin jalkoihin.